Hei vaan ja terveisiä täältä kesäisestä Helsingistä. Puhutaan tänään vähän uskosta ja aloitetaan hebrealaiskirjeen luvusta 11 jakeista 1-3, joka kertoo meille seuraavaa uskosta. Usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan, varmuus siitä, mikä ei näy. Sen kautta saivat isät todistuksen. Uskon kautta me ymmärrämme, että maailmat on tehty Jumalan sanalla, niin että se, mikä nähdään, ei ole syntynyt näkyvästä. Ja syvennytään vähän lisää tähän raamatulliseen uskoon heti. Eli kreikankielinen sana pistis, joka on sana, joka kuvaa uskoa, voi merkitä itse asiassa monia eri asioita, kuten uskoa, uskon armolahjaa, luottamusta ja uskollisuutta. Raamatullinen usko on Jumalan ihmisessä tuottamaa ja ilman uskoa on mahdotonta olla otollinen Jumalalle, koska ilman uskoa me ei koskaan tultaisi Jumalan luokse. Uskossa yhdistyvät syvä varmuus ja toiveikas odotus. Se on luottamusta Jumalaan ja hänen uskollisuuteensa. Usko on toivorikasta odotusta Jumalan lupauksien täyttymisestä. Jumalan vaikuttama usko kohdistuu aina hänen tahtonsa mukaisiin asioihin, ja usko on itse asiassa osallisuutta kaikkein todellisimmasta todellisuudesta. Ja uskohan kohdistuu aina persoonaan, Jeesuksen Kristuksen persoonaan. Se, joka uskoo, näkee jo hengellisesti sen, mikä ei ole vielä tässä ajassa tullut toteen. Ja Johanneksen evankeliumi 20 ja 29 itse asiassa kertoo meille, mitä Jeesus sanoi epäilevälle Tuomaalle. Hän sanoi näin: sen tähden, että minut näit, sinä uskot, mutta autuaat ne, jotka eivät näe ja kuitenkin uskovat. Uskon ehdoton lähtökohta on se, että me uskotaan Jumalan olevan se, kuka hän sanoo olevansa. Ja tästä seuraa se, että me luotetaan hänen sanaansa ja hänen lupauksiinsa. Todellinen usko on sitä, että me luotetaan Jumalan tuovan ne hänen lupauksensa täytäntöön, vaikka me ei vielä nähtäisi yhtään mitään. Ja Jumalahan loi maailmankaikkeuden tyhjästä. Hän sanoi sanan ja sen mukaan tapahtui. Tiede esimerkiksi ei ole koskaan pystynyt vastata Raamatun tavoin siihen, että mistä aine oikein ilmestyi. Jumala loi tyhjästä sanallaan ja jopa tänä päivänä Jumala voi luoda tyhjästä sanallaan, näkymättömästä näkyvää. Ja meidän uskomme todistaa tästä. No mihin me voidaan Raamatun mukaan sitten laittaa toivomme? No me voidaan esimerkiksi laittaa toivomme siihen, että anteeksiantamus löytyy Jeesuksesta. Hän on tie, hän on totuus ja hän on elämä. Jumala johdattaa meitä tahtonsa mukaan. Jumala lupaa pitää meistä huolen. Hän lupaa, ettei hän jätä kesken sitä työtä meissä, minkä hän on aloittanut. Jumala ei koskaan jätä meitä. Jumala ei koskaan hylkää meitä. Ja mikään ei voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta. Kuitenkin tässä elämässä me joudutaan kokemaan kärsimyksiä, surua, vaikeuksia. Ja joskus meidän pitää laittaa meidän silmät jo niihin lupauksiin, mitkä Jumala on antanut iankaikkisuudesta meille. Ja ne onkin ne uskon ydin, että me uskotaan siihen, että meillä on iankaikkinen elämä. Ja Jumala lupaa, että kuolema ja synti on voitettu. Jeesus palaa vielä hakemaan omiaan. Me saadaan kirkastettu ruumis. Ja me tavataan Kristuksessa kuolleet läheisemme uudelleen. Ja me saadaan elää Jumalan kanssa ikuisesti. Ja tässä ikuisessa elämässä ei ole enää kärsimystä. Ei ole hampaiden kiristelyä, ei ole kyyneleitä. Ja me ei vaan toivota, että nämä asiat toteutuu, vaan meidän toivomme on siinä, että nämä asiat toteutuu. No, mitä usko sitten ei ole? No, uskohan ei perustu ihmisen omiin toiveisiin, kuvitelmiin ja haluihin, vaan varmoihin asioihin, jotka Jumala on meille luvannut. No, usko ei myöskään ole positiivinen tunne jostain, tunteet on asia erikseen, ja usko ei itse asiassa ole mitään sokeaa luottamusta ilman Jumalan sanaa tai Pyhän Hengen ilmoitusta. Ja usko ei ole sitä, että me esimerkiksi toivottaisiin jotain tapahtuvan ilman, että me voidaan pistää sille sanasta pohja tai Pyhä Henki on vaikuttanut meille uskoa asiasta. Pyhä Henki ei myöskään anna meille uskoa mihinkään, mikä taistelee Jumalan sanaa vastaan. Pyhä Henki on sama olemusta kuin Jeesus, kuin Jumala, kuin Isä ja Poika, ja hän ei koskaan toimi
erikseen Jumalan sanasta, vaan hän toimii Jumalan sanan mukaan. No usko ei ole myöskään sitä, että mulla on älyllisesti jotain mieltä tai joku käy järkeen. Jokaisella ihmisellä on tällaista niin sanottua luonnollista uskoa, eli kykyä luottaa meidän havaintoihin, toisiin ihmisiin, tai vaikka siihen, että kun me ajetaan autoa, se toimii tietyllä tavalla. Me laitetaan pakki päälle ja auto menee taaksepäin. Ja tämä luonnollinen usko on jotain sellaista, mikä ei voi pelastaa ketään. Vaikka uskoisi siihen, että Jeesus eli ja nousi kuolleista, niin se itsessään järjen tasolla ei pelasta, jos häntä ei ota vapahtajana vastaan. No, puhutaan lisää vähän uskon eri lajeista. Eli puhuttiin vähän luonnollisesta uskosta, niin puhutaan vähän lisää erilaisista uskoista. Galatalaiskirje 3 ja 11 sanoo meille näin. On selvää, ettei kukaan tule Jumalan silmissä vanhurskaaksi lakia noudattamalla, sillä uskosta vanhurskas saa elää. Eli jokaisella ihmisellä on tällainen, kristityllä ihmisellä on tämmöinen pelastava usko. Ja tämä pelastava usko suuntautuu Jeesukseen ja ottaa hänet Herrana ja vapahtajana vastaan. No sitten lisäksi Galatalaiskirje 5, jakeet 22-23 puhuu hengen hedelmistä. Ja siellä sanotaan näin. Hengen hedelmää taas ovat rakkaus, ilo, kärsivällisyys, rauha, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, lempeys ja itsehillintä. Ja täällä tämä sana pistis onkin käännetty uskollisuutena, mutta siellä puhutaan kuitenkin samasta asiasta. Ja Galatalaiskirje tosiaan mainitsee tämän hengenhedelmän, uskon hengenhedelmänä, mutta samaa sanaa käytetään sitten vielä uskon armolahjasta. Ja ensimmäinen korintolaiskirje 12 ja 9 sanoo näin. Toiselle sama henki suo uskon voiman, toiselle parantamisen lahjan ja niin edespäin. Eli tosiaan tämä uskon armolahja, niin kuin muutkin armolahjat, niin se voi näyttäytyä vähän eri tavalla eri ihmisillä, mutta ydin siinä on sama. Se, joka on saanut tämän lahjan, eli uskon armolahjan, niin sellaisen ihmisen elämään kuuluu usein tämmöinen palava rukous, poikkeuksellinen ilo ja epätavallinen rohkeus. Tällainen ihminen viettää paljon aikaa Raamatun äärellä, tuntee Jumalan tahdon ja odottaa Herraa. Tämä uskon armolahja on tämmöinen ihmeitä tekevä usko, eli latinaksi fides miraculosa. Ja tähän liittyy usein tämmöinen vainu siitä, mitä Jumala haluaa tehdä. Ja sitä seuraa sitten Jumalan odottaminen ja toiminta Pyhän Hengen johdotuksessa, kunnes tämä päämäärä on saavutettu. Mutta pitää muistaa, että yksin Jumala on voimallinen tekemään ihmeitä, joten tämän uskon perustana tulee olla Jeesuksen nimessä, eli häntä seuraten tehty toiminta. Uskon lahjalle on ominaista tämmöinen kestävyys ja sitkeys, mutta sen perimmäinen vaikuttaja on aina Pyhä Henki eikä ihminen itse. No nyt kun me tiedetään, mitä usko on, niin mä haluaisin rohkaista sua luottamukseen, uskoon ja luottamukseen. Sama Jumala, joka loi taivaan ja maan sanallaan, niin hän on sun kanssasi. Jos sä sallit sen, niin hän ei koskaan jätä sua, hän ei koskaan hylkää sua. Jumala pitää kädessään koko maailman kaikkeutta, mutta myös sun elämääsi, jos sä oot sen hänelle antanut. Ja sä voit laittaa sun koko elämäs painon hänen käsiinsä, ja hän kyllä kantaa sen. Herran käsiä ei tämän maailman tuulet pysty murtamaan. Hän on voimallinen ja hän pystyy pitämään meistä jokaisesta huolen. Me ollaan täydellisessä turvassa hänen käsivarsillaan ja eräänä päivänä me saadaan vielä nähdä hänet kasvoista kasvoihin. Isällä on hyvät suunnitelmat sun elämääsi varten. Elämän vaikeudet ja surut ei muuta sitä totuutta, että Herra on hyvä ja hän on kaikkivaltias. Meidän tunteet ei muuta totuutta. Meidän tunteet ei ole totuus, vaan Jumala on totuus, Jeesus on totuus ja hän on muuttumaton. Hän on sama tänään, eilen ja hän tulee aina olemaan sama. Laita sun toivos tänä päivänä häneen. Ole siunattu ystävä ja mä toivotan sulle oikein hyvää ja aurinkoista kesää. Moi!